No niin, tervetuloa KTP PKKU lehdistötilaisuuteen. Peli päättyy 5-0 ja aloitetaan vierailijoiden kommentilla. Vierailijoilta Teemu Jäntti paikalla. Miten peli sun mielestä sujuu? No ei kauhean hyvin, ei saatu missään vaiheessa oma peli kasaan. Oli väsynyttä ja ei niinku pallo liikkunut omalla niinku ollenkaan. Lähdittekö, tai mikä oli taktiikka, millä lähditte liikkeelle? Että siitä vähän alempaa, kumminkin yritetään pikkuhiljaa ohjata peliä ja sitä kautta yritetään päästä palloon kiinni. Sitten KTP:ltä Juho Nykänen, tänään 3 maalia. Hattutemppu. Onko harvinaista herkkua? No todellakin. En tiedä, onko ikinä tullut tehty. Ehkä jossain korttelisarjassa silloinkaan, mutta on aika harvinaista herkkua mulle. Sulle näyttää toi kymppipaikka sopivan aika hyvin. Hyvin laidan kanssa toimii peli yhteen. Jarju vielä jeesi siinä. No joo, nyt meni ihan hyvin tänään. Että vaan silleen kiva paikka pelata, että siinä saa tosiaan juosta pystyyn ja käydä tekemään vähän ylivoimia, että vähän vapaammin kuin yleensä siinä keskentän pohjalla. No Juho, onneksi olkoon hieno peli. 3 maalia. Minkälainen sun oma kunto näyttää, että jaksat hyvin juosta verrattuna, sanotaanko muutaman vuoden takaisin näytät niin kuin olevassa erinomaisessa kunnossa, vertaa vähän niin huippuvuosiin tähän mennessä. Niin, kyllä nyt ihan hyvä. Tuossa on muutamia lihasvammoja ollut, mutta ihan hyvin nyt jakso. Alkuun vähän tuntui ekan puolelle, että jalat oli jumissa, oli aika nopeasti tämä peli tuli, mutta sitten ne aukesi ja sitten meidän pelikin vähän niin kuin rauhoittui tuossa tokalla puolella, niin oli kyllä kiva pelata. Kuvaile joukkueen esitystä vähän aiemmin vielä. Tämä oli mun mielestä meiltä tosi hyvä esitys, että meillä oli pakka kasassa. Ihan muutamia kertaa lukuun ottamatta vastustaja pääsi iskeen vastaan, mutta että nyt ei tule enää ihan niin avoimeen kenttään päästä iskeen. Ja meillä on se kenttätasapaino kontrollissa, että siinä on tyskää, kun ensin kyllä tehnyt hyvin töitä, että me päästään siitä aina uudestaan hyökkäämään, että se on kyllä hyvin toiminut. Nyt tosi hyvin pelattiin joukkueen. Tässä on 5. voitto 6 pelistä. Sekin kertoo jotain. No kertoo ja mutta kyllä se niin jos me halutaan olla siellä kärjessä sen kun tää kausi loppuu, niin tätä se vaan pitää olla, että se on pelistä toiseen ne 3 pistettä. Joskus huonomman peli, joskus paremman pelin otettava, mutta se on vaan otettava, mutta siellä ei olla kärjessä. Millä mielellä 2 Mikkelin keikkoa ja sitten klubi 04 tänne? Joo. No siinä on haastetta taas, mutta että niin kuin mä sanon aikaisemminkin, että se on ihan sama, että onko se tässä sarjassa kärkijoukkoja vai sarjan jumbo, kun ne 3 pistettä pitää ottaa, että pitää lähteä jokaiseen peliin nöyrästi ja joukkueena niin hyökkäämään kuin puolustamaan, niin emme usko, että meillä on sitten mitään hätää. Missä pitäisi vielä parantaa? Saisiko sanoa? No kyllä varmaan semmoinen vielä sellainen rauhallisuus tietyllä tavalla niissä viimeisissä ratkaisusyötöissä ja siinä, että saataisiin vielä enemmän niinku pyöritettyä sitä peliä niin, että niistä tulee pitkistäkin hyökkäyksistä tulee vaarallisia tilanteita. Että silloin me voidaan dominoida sitä peliä, silloin vastustaja ei pääse palloon, niin ehkä siinä ja just niissä viimeisissä ratkaisusyötöissä vielä niinku malttia vähän. Joo, kiitos paljon. Sitten PKKU:lta valmentaja Rami Hakanpää. Ei mennyt vissiin ihan pelisuunnitelman mukaan. Joo, ei tietenkään 5-0 pataa, niin ei siinä hirveästi ole kerrottavaa. Että oltiin tänään jotenkin tuntuu, että jäätiin vähän telineisiin. Että semmoinen pelaajien vireystilakaan ei ollut ihan niin kuin paras mahdollinen. Että siihen totta kai täytyy vähän miettiä ja ajatella, miten me ollaan koko viikko treenattu. Ja pelit, että opetellaan, että me löydettäisiin aina pelaajia se paras vire. Tänään siinä ei kyllä onnistuttu, että tietenkin vastuu on mulla ja sitten heitetään vaan palloa myös meidän omille jätkille, että mitä on tapahtunut viime pelin jälkeen ja
ollaanko me hoidettu niin ammattimaisesti, kun tässä kakkosessa pystyy tekemään se palautuksen. Ja tota, joo, vire, mun mielestä vire ei ollut. Me ei oltu fyysisesti eikä mieleltään semmosessa kunnossa, että me voitais Kotkasta taistella pisteestä. Mitäs? Miltäs tuntui pelata Arto Tonsa Areenalla kuitenkin yli 1000 katsojaa? Ja... Joo, kyllä mä muistan. Ei niin kauan kuitenkaan omistakaan pelivuosista, että on kiva aina pelata. Ja sen täytyy sanoa, että näin pahassa myllyssä mä en ole ikinä ollut. Onneksi mä en ollut kentällä. Että... Joo, tiedettiin, että on, niin kuin, on erilainen tapahtuma kuin yleensä kakkosen peli. Että on hyvää huutelua ja hieno kenttä. Ja sitten tiedettiin, että vastustaja on hyvä. Että... Paljon niin kuin hyviä yksilöitä, että mä vaan tiedän, että mikä ne on alkanut noita maaleja hakkaa, että sitä mä en muista omia vuosia. Olisi pitänyt näköjään sekin ottaa vielä huomioon. No mitäs Jalu, tänään taisi olla kauden ehdin peli kokonaan. No joo, kyllä mä sitä on niin kuin peräänkuuluttanut semmoista ehjää 9 minuuttista, niin kyllä tää niin kuin ehkä lähin on ollut sitä, että tota, mä oon jaksanut jauhaa tässä samalla paikalla sitä, että luodaan tilanteita, mutta tota, ei saada sisään. Joskin nyt viime aikoina ollaan saatu just se yksi enemmän, mitä vastustaja, mut niin kuin tänään tuli sitten tota, tälle aina vahvalle tota, hyökkäyspään pelaajalle, niin tuli hyvä päivä ja pystyi kantamaan meidät sitten niin kuin voittoon ja totta kai siinä vähän kaveritkin auttoi. Mistä sä tällaisen oivalluksen sait, että Juho on kiinni kympipaikan pelata? No se on... Toi asenne, mikä Juholla on, niin se on ihan sama, mille pelipaikalle se menee, niin se saa ne kaverit siinä vierellä niin kuin loistamaan. Ja mä ajattelin, kun se on tuolla, niin siinä on aika paljon kavereita sen ympärillä, että se voi saada aika monen jätkän loistamaan. En mä nyt siitä kyllä odottanut näitä ihan rehellisesti sanottuna näitä maaleja. Yritin ottaa vielä sen pois ennen kuin tota, tapahtuu tämmöistä hattujuttua. Tota, kävin kysymässä Juho, että mikä on, että ajattelin, jos sut otetaan Vekka, niin sanoi, että joo, en mä niin ahne ole millekään hattutempuille, se sanoi. Ja sitten se sai sen muutaman minuutin olla, niin kyllä se perkele ehti sitten tekemään sen hatun vielä. Että, loistava asenne ja halu repii raastaa, on se sitten paikka kuin paikka, niin se halu panna palloa pussia yhtä kova kuin se, että voittaa niitä tuolla keskikentän puolustavassa roolissa. Että, maali ei laiteta Juho, mutta kaikki muut paikat kyllä tullaan varmaan. Ja kohta ollaan varmaan jo kokeiltu. Kiitos. Jes, siinä kaikki. Kiitoksia. Morjesta pelistä. Kiitos.